Ällästä. Mitäs sinne päin kuuluu? Meikäläinen tästä lähtee kuulla kahvinkeittoon. Menee eteenpäin. Iltapäivä kahvin. Menossa kotiin päin. Punaiset vetivät punaisissa. Tai ei se mitään. Pitäis ottaa kansleita kautua. Ja sitten vuoda. Kanna sitten näitä tavaroita tässä. Miten mä saan nää kantaa tavaroista? Vuoli huono sinne kantaa. Tällaista. En mä jatka tästä matkaa ja katsotaan. Tämä päivä tästä etenee ja lähtee päivä. No niin, tästä vielä matkaa jatketaan eteenpäin. Kovaa vauhtia. Joo. Hyvä päivä tässä tulee aurinko paistamaan matkalla. Kaikki on pitää antaa mukaan on nyt jonkun verran rantaamassa. Tässä on vähän kankaita. Katsotaan miten niistä saisi kehitettyä kankaista. Tämmöstä. Tällaista matkaa jatketaan. Laitetaan matkaa eteenpäin. Nahkatakki on vähän liikaa. Aurinko paistaa päälle. Selkän takaa siellä se aurinko paistaa suomaan. Kuvaan voi tulla vähän valosuutta. Ei se mitään. Eteenpäin mennään. Niin paljon kuin peritään tässä. Katsotaan mitä. Homma tässä menee eteenpäin. Kova ihan. Matkaa mennossa. Rahoittaa käsiin aika pahasti tässä. Nyt on oikea käsi. Hän on poissa. Rahoittaa käsiin pahasti. Ei se mitään. Meikäläinen menee täällä sen verran, mitä pystyy kantamaan käsissä tavaraa, että ottaa kyllä käsiin jonkun verran tavarat. Ei se mitään. Matkaa taitetaan sen, mitä pysytään taittaa. Ja välillä voidaan pysähtyä toinen käsi kantaa ja toinen käsi ottaa, että molemmat kädet voisi kantaa vielä. Tämmöstä, mutta ei nyt. Mä menen kahvin keittoon ja saan teille lisää videota linjoille. Ei oo hirveesti tullut, tai mä sain sen videon linjoille eilen ja ne makkaranpaistovideot oli kaikki siinä. Ja tuli linjoille. Tämmöstä niin. Nyt mä niinku jeesaan toistakin kättä, ettei voi yks käsi kantaa kaikkiaan. Ei muuta kuin mä jatkan matkaa ja kannan kasseja eteenpäin. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa teille kaikille. No niin, meikäläinen jäi tähän hetkeksi hengähtään. Ja jäin tähän nauttimaan, kun toi aurinko paistaa. Tuota komeesti se tuota paistaa. Jumalan autsi. Te ette tiedäkään kuinka mahtava ilma tänään on, kun se aurinko sieltä hemmottelee meikäläistä. Ja muutenkin tänään hemmottelee ja joka paikkaa. Tai tätä vajaa hemmottelee. 5/5 kirkkaita taivaat aurinko paistelee ja tällaista. Mä en tähän hetkeksi istuskeleen ja tällaista. Ei muuta kuin mä lähden tästä kassien kanssa eteneen tästä. Ja voisin vaikka sitten napata tuossa myöhemmin vähän reissumiehen kauraleipää. Voisin syödä tuossa. Ja siinä on paketti sitä ja sitten voisin syödä tällaista. Maistaa olisiko tästä hyvää reissumiehen tämmönen ruissämpylä. Aika tuoretta ja hyvää, niin tämmöstä voisi maistaa, että onko tästä mihinkään. Ja vaikka kahvin kanssa ottais tämmösen ruissämpylän, en mä pullaa yleensä syökkään, mutta tämmösen voisi napata naamari, että onko tästä kauraleivästä mitään iloa sitten kellekään vai onko tää ihan täyttä pullaa, että sellaista. Katsellaan tästä kohta, mitä ilta tuo tullessaan, meikäläinen laittaa videot linjoille tästä teidän videot. Oon kyllä tykästynyt tähän GoPro-systeemiin nytten ja
on tää kyllä mahtava peli tää GoPro. Mulla on nyt tää Hero 3 menossa vielä käytössä, että pitäis katsoa toisenlaisia GoProita vai pitäisikö joku muu eli tämmönen action kamera ottaa testiin jossain vaiheessa hommata. Tai sitten katsoa saisiko ihan testiin jostakin sponssina testiin. Mutta kyllä tää nyt hyvin toimii tää GoPro vielä, että akut on se mitä on ja niillä mennään eteenpäin. Onneksi nyt on 2 kappaletta tossa akkuja. Että joo. Kyllä, tää on tää GoPro 3 ollut semmonen Black Edition, ollut semmonen yksi semmonen suosikki. Vaikka mä olin alta vastaan GoProsta, että ei, mä en tuu hommaa sitä, että se on ihan paskaa, on haukkunut sen nyttyyn, mutta nyt kun mä oon sitä aikaisemmin kattellut ja itse käyttänyt, niin on se hyvä, on se vaan 5/5. Äänenlaatu ei ole mikään paras mahdollinen, mutta kuvanlaatu on sitäkin mahtavampi. Ja tällaista, niin ei mulla sen ihmeempää ollut tähän muuta, kun mä jatkan tästä eteneen ja menen kotiin kahvinkeittoon ja muuta, kun pitäkää lippu tai lippu korkealla, tanko liukkaana ja jos ei omat vieläkään riitä, niin ei mulla kuin näin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Se on. Hei, näin kuvia tunnelmiin.